välttämättä erilaista silleen. Tietysti ensin pitää sanoa, että hienoa, että TPS ja Blues on mukana tämmöisessä tapahtumassa, yhteisvastuullisessa tapahtumassa, että se on niin kuin, lämmittää tietysti äärimmäisen paljon mieltä, että jääkiekossa me ollaan paljon saatu me ihmiset tästä hommasta ja sitten niin kuin tämä mahdollisuus antaa jollakin määrin takaisin niin kuin yhteisvastuullisissa asioissa, niin se on kyllä hienoa, mutta sitten tuo peli ihan niin kuin viikon tauon jälkeen, niin tultiin aika hyvin tuohon pelin alkuun, kuitenkin olin siitä tyytyväinen. Sitten tietysti jäähyt ja sitten tietysti tuo toinen erä ja siinä jäähyt, että TPS:llähän oli paikka tappaa, oli niin kuin loistavia maalintekopaikkoja, tyhjiä maaleja siinä ylivoimalla. Pelasivat hyvin sitä ylivoimaa siinä ensimmäisessä erässä ja sitten toisessa erässä kaikki niin kuin muuttui tuomarityöskentelyn takia ihan suoranaisesti. Siinä tuli semmoiset virheet, siinä olisi pitänyt antaa 5-3, otettiin yksi estäminen siitä kypärä pois päästä Iosafopilta, no eihän se silloin saa pelata. Muuten meille olisi tullut siitä jäähy. Sitten tuli se kahakka siihen maali eteen. Ja siitähän yllättäen arvottiin meille nuo jäähyt. Ja sitten vielä, että Lassila lähti sieltä alueelta siihen ruuhka ulkopuolelle, mistä mun käsittääkseni pitäisi kanssa rangaista provosoimaan. Ja jäähyt päätyi meille ja siitä tuli maali. Ja niin kuin muutenkin sitten tuli oikein semmoinen olo vielä, että no kyllähän ne nyt yrittää vielä tasoittaa tätä peliä sitten, että ne jäähyt ei näyttäisi niin pahalta tossa noin. Kyllä mä niin kuin oikein hävettää noitten tuomareiden puolesta. No, pitää ymmärtää kai sitten sitä, että ne on nuoria tuomareita. Mutta en kyllä halua sitä ymmärtää. Erittäin hyvä kolmas erä meiltä tultiin ja oikealla mentaliteetilla, oikealla taistelulla, oikealla pelirohkeudella, oikealla järjellä. Sehän me hukattiin siinä toisessa erässä myöskin sitten niihin jäähyihin ja niihin maaleihin. Et me oltiin niin huonossa rytmissä, että ei meinannut tulla kyllä pelistä sitten yhtään mitään. Et sitähän me opetellaan myöskin tuolla noin. Mutta on se, että niin kuin en tiedä, pitäisi varmaan EU:hun valittaa noista tuomareista. En tiedä, olisiko se hyvä keino. Pitäisi tietysti varmaan osata englantia paremmin, että tämmöisellä ihan surkealla lukioenglannilla, niin ei varmaan pystyisi valitusta tekemään, se tulisi takaisin postissa. Mutta mitäs tässä hävittiin, sehän tässä taas valmentaja, joka on hävinnyt, niin haukkuu tuomareita. Mutta jännä homma muuten, mä oon joskus miettinyt tota, että kumpi tulee ensiksi, kun valmentaja haukkuu tuomareita vai tuomareiden huono tuomitseminen. Se on semmoinen mielenkiintoinen, että monesti taitaa kuitenkin olla niin, että tuomitaan ensiksi huonosti. Se on vähän niin kuin valmentaja sitä, joka joskus pelaajille vähän vihaisena, että ensiksi pelataan huonosti ja sen jälkeen tulee vasta se vihaisuus. Että se on niin kuin silleen mielenkiintoista, että vähän kumpi tuli ensin, muna vai kana. Epäilen, että toinen tuli ensin. Kiitos. Kiitoksia. Totta kai kun toinen häviää, niin toinen sitten yleensä voittaa, niin kai se tuttu teema eilen taas. Vieraissa maalin tappio ja kotona voitetaan. Onko mitään uutta? No joo, kyllä hieno peli. Erittäin paljon komppaan tuossa kollegaa tapahtuman hienoudesta. Loistavaa olla tämmössä tai hienoa olla tämmössä happeningissä mukana. Mutta kyllä mä komppaan noita tuomareita. Tietenkin määrätyt tilanteet, me nähdään vähän eri lailla. Vastaavanlaiset just toisinpäin, joku lässi ja telotaan, niin lässi saa jäähy ja muuta vastaavaa. Mutta kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että miten mä nyt tämän nätisti sanoin, ettei se ottaisi 2,5 tonnin lause. Jos tuomarit tuosta huononee, niin vittu ne on kyllä aika surkeita. Ja se ei koske päätuomaria, että se koski kaikkea. Se oli lopussakin 6-5, 2 metrin päästä punaisesta ammutaan päätyyn, niin se ei ole pitkä. No ei se vissiin sitten ole, säännöt muuttuu, kun palataan 6-5 vastaan. Ihan käsittämätöntä touhua. Peli vähän pelotti Blues, joka tekee niin jumalattomasti töitä, luistelee hyvin, taistelee aina loppuun asti joka tilanteen, joka peli ja pääsi tulemaan viikon tauolta. Me ollaan oltu tuolla Ruotsissa 3 päivää ja eilen Helsingissä, että miten päästään siihen tahtiin mukaan. Meinas ensi alussa muutamat minuutit vähän olla vaikeita, mutta kyllä sitten lähti paranemaan meidän peli selvästi. Ja hieno asia, että meidän ylivoima, jota eilen haukuttiin alimpaa helvettiin, niin oli kuitenkin sen ratkaisevassa roolissa 2 ylivoimamaalia. Se on nannaa meille. Viimeinen erä lähti huonosti käyntiin tietenkin siitä syystä varmaan, kun
pelattiin jäähyllä ja vastustaja pelasi niin pirun hyvin sen alun. Mutta hyvin pystyttiin kuitenkin sitten, vaikka meinas pikkusen panikkanappulalla hyppiä tuolla vaihtoaitiossa moni ihminen, niin kuitenkin saatiin se pakka piettyä kasassa ja puolustettiin pirun hyvin. Ja aivan älyttömän tärkeät 3 pistettä, niin kuin ne tietenkin on aina, mutta nämä nyt tuntuu niin makeilta, että ei voi oikein sanoa kuvaa. Hienoja onnistuja meiltä toitakin tuo ylivoima, mutta kyllä tuo kauttaaltaan tuo joukkue, kun Lämsä tuli nelosketjusentteriksi, erittäin hyvää pelaamista. Jatka taitaa aloittaa koko ajan meidän parhaalla prosentilla ne pelit, mitä on mukana ollut. Tärkeitä juttuja nuorelle pojalle. Tekee nöyrästi hommia joukkueen eteen, niin kuin tietenkin koko joukkue pyrkii tekemään. Paljon hienoja asioita voito eteen. Siltä paitsi, että toisen erän aikana teidän joukkueen johtava vielä niin tulistui taistelemaan erikoisen vahvasti sisään. Kaksinkamppailua voittiin voittamaan ihan urakalla ja se 2-0 tuli sitten tuloksena siitä. Kyllä joo, siinä vähän. Oliko se näin, että se niin? Kyllähän se vähän henkeä nosti, tietenkin Lässi siellä tulistui itsekin, mutta valitsi 1,5 metriä pitemmän vastustaja, mitä itse otti. Malmivaaran kanssa alkoi painia, mutta ehkä se on sitä luonnetta just, mitä näytettiin. Mutta kyllä sieltä tuli, niin kuin sanottiin, niin sydäntä tuli ja tunnetta tuli mukaan. Päitsemäs, voidaan tukia vielä pelien tuloksissa, mitä tämä toi trendi, ja huomaanko sitä joukkueen pelin tulemisessa? Ei, kyllä me ollaan tätä asiaa pohdittu. Se on muistettava, että me ollaan 3 viimeistä peliä hävitty vieraassa maalilla. Eilenkin me pelattiin älyttömän hyvä. Ensimmäinen erä johettiin, toinen erä oli sysimusta, meni 3 omiin. Taas viimeinen erä tultiin sieltä 4-3, tultiin 5-4 ja hävitään maalilla. Mä oon sitä miettinyt itsekin, mutta kyllä kun katsoo noita pelejä, niin ei se meidän pelintaso loppujen lopuksi hirveästi muutu. Ei me paljon huonommin vieraissa pelata. Olisiko se jopa niin päin, että vastustajat pelaa kotona paremmin, mitä ne pelaa sitten taas täällä? Sekinhän voi olla siinä vaihtoehto. Mutta kyllä ne on ihan samanlaisia tiukkoja vääntöjä, samanlaisia pelielementtejä sieltä löytyy. Pelataan hyviä vieraspelejä, mutta silti maalilla on tullut pataa ja taas kotona pystytään maalilla voittamaan. Tänäänhän oli oikein rökäle voitto ensimmäistä kertaa, kun saatiin 2 maalin voitto. Yleensä ne on kaikki ollut aina maalilla. Et kyllä siinä on monta muuttuja. En osaa siihen suoraan vastata muuta kuin sen, että pitää alkaa vasta kääntämään niitä vieraspelejä. Se on aina jää pienestä kiinni, mutta nyt pitää taikoa se pikkuinen asia sinne lisäksi, että pystytään näitä pinnoja ottamaan. Miten te tykkäätte tästä sarjaohjelmasta? Sitten on 3. kerran, mutta sitten toisen liikaa on pelattu 2 kuukautta, joihin ole sitä käyvissä. Mielettömän kivaahan taisi, jos voitettaisiin vielä vähän enemmän. Että meillä taisi olla viime vuonnakin, niin taisi loppua joulun jälkeen, taisi olla viimeinen kohtaaminen jo, että me oltiin pelattu kaikki pelit siinä vaiheessa toisiamme vastaan. Että ainakin täällä meidän puolella, niin katsotaan sitä ohjelmasta, aina ketään vastaan pelataan ja sitten lähdetään sinne paikkakunnalle, jos on vieraspeli. Ja sitten jos on kotipeli, niin tullaan omalle hallille. Että eihän siinä kaikilla tulee kaikenlaisia viikon taukoja välillä ja toiset taas sitten pelaa jossakin pätkässä enemmän ja tulee levänneenä ja jne. Että se on vähän kaikenlaista on. Niin paljon toisista me tykätään, että me sovittiin kesällä vielä 2 harjoituspeliäkin just tänne sarjaan alkuun. Varmasti päästään tutuiksi. Me ollaan 5 kertaa väännetty tässä ihan suurin piirtein elokuun lopuun. 1,5 kuukauden aikana. Tahti hiljenee kyllä. Yhteisiin kamppailuihin. Kiitoksia. Ihan kuulevantaneet, että jatketaan jo kello 16 alkavalla pelillä. Muistakaa olla ajoissa paikassa. Kiitos.